Tervetuloa jälleen Hakan Mustavalko TV:n pariin. Perjantaina pelataan Haka Oulu Tehtiksellä. Moikka Teme. Moro moro. Peli on Tehtiksellä, mutta me ollaan nyt täällä Valkeakosken Saharan tekonurmalla. Mikä homma? Joo, meillä oli kentällä huoltohommia, niin tuolta jouduttiin vähän niin kuin evakkoon tänne treenaamaan, mutta mikäs tässä taas? Hyvä kenttä treenata. Ei ongelmaa. No niin. Ja perjantaina on sitten huolettu kenttä alla. No näin se pitäisi olla, joo. Ja siihenkin pääsee vielä tuntumaan ottaa. Kyllä, kyllä. Mutta palataan hetkeksi viime perjantain Lahti-otteluun. Huikea 0-2 voitto Lahdesta, niin puhuit viime ennakossa gameplanista, niin ilmeisesti gameplani toimii aika hyvin. No joo, olen kyllä tosi tyytyväinen, miten me pelattiin. Eka puolella tuntui, että ei Lahti saanut oikeastaan mitään aikaa, että me saatiin hyviä riistoja hyvin vaarallisella alueella ja pystyttiin kaksi maaleja niistä tekemään. Niin tuot, oli kaikin puolin hyvää tekemistä ja aina kiva tuot, pitää puhta nollat omassa päässä, niin se auttaa. Auttaa sitten. Nolla omassa päässä auttaa, mutta sitten toiseen päähän kaksi maalia. Ja ei nyt voi olla sanomatta paljon puhuttu siitä maalinteosta viimeisen kuukauden aikana, niin nyt sitten Vukenovitsi osui kaksi kertaa. Kerroit pelin jälkeen, kun tehtiin raporttia haastattelua, että ei ole vieläkään täydessä kunnossa, niin minkälaisessa kunnossa nyt Vukenovic on ja mitä odotat? No joo, kaverilta? Tietenkin oli niin pitkään pois, niin se ottaa se oma aikansa, mutta kyllä se koko ajan näyttää Pirtäämölle kunto kohenee, että on pelannut kuitenkin nyt isoja minuuttia viime aikoina, niin ihan hyvältä näyttää sillä saralla, ja totta kai sitä aina toivoo hyökkäille onnistumisia maalimerkissä. No niin, loistavaa. Nyt sitten perjantain vastustaja. Jos Haka on saanut pelinsä kulkea, niin on kyllä Oulukin saanut, ja siellä se kulminoituu aika paljon siirtoikkunahankintoihin. Siellä on käytännössä uudet hankinnat on lähes tuplannut Oulun maalimäärän viidessä ottelussa. Niin minkäs aikalainen erilainen joukkue varmaan kuin kevään reenimatsissa vastassa? No joo, totta, että hommas viisi uutta pelaajaa kerralla, että ovat saaneet kyllä hyviä tuloksia viime aikoina, että katselin just tuossa aamulla se Oulu Inter-peli, että kyllähän siinä Interilläkin oli omat hetkensä, mutta niin ne vaan raapi voito ja on näkynyt löytävän hyviä hankintoja joukkueeseen ja molemmat joukkueet kahden pelin voittoputkessa, niin periaatteena tulee hyvä vääntö. No onko se edelleen vain yksi peli muiden joukossa vai onko erityisen tärkeä? No ei, siis yksi peli muiden joukossa ehdottomasti. Tässä on vielä paljon pelejä, mutta totta kai kun me ollaan kotona nyt pelataan, niin halutaan ehdottomasti voittaa Oulu. Joo. No mites? Onko pelisuunnitelma nyt jo valmiina? Kyllä, tässä nyt on. Ei tässä nyt ihan älyttömästi tarvitse kai muuttaa, kun viime peli on hyvä esitys alla, niin mennään ehkä aika lailla samoilla. No, kuinka valmiita pelaajat on? Eli miltä sairastupa näyttää? Joo, meillä Salomolle tuli viime viikolla viimeisillä treeneissä vähän ongelmia, että Salomo ei ollut nyt tänään treeneissä, mutta kaikki muut on kunnossa, niin silleen ihan hyvä tilanne. No niin. Hei, kiitos tästä. Perjantain peli on siis tosiaan Tehtiksellä, ei täällä Saharassa, huolettu kenttä. Ja nyt jos koskaan kannattaa sitten lähteä kannustamaan Haka voittoon, kun ei näin aikoina voi tietää, että kuinka kauan sinne kentälle vielä pääsee. Mutta jos et jostain syystä Tehtikselle pääse, niin Ruutu Plus näyttää tämänkin ottelun tuttuun tapaan. Kiitos. Kiitoksia.